Tervetuloa uuden videon pariin, me pelaillaan Skywarsia Hypixelissä ja tervetuloa, toivottavasti tykkäätte ja heittäkää tykkää, sitten tilatkaa kanavaa, me nähdään matsia parissa syy sieltä, ciao! Okei, mun lemppari mappi oikeastaan varma. Itse asiassa ei, tää ei oo ihan se mun lemppari mappi, mutta koittaan silti voittaa tää. Oi oi. No mutta hei, keskitytään nyt peliin ja jos tykkäätte tämän päivän videosta, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin heittäkää tykkää, sitten tilatkaa kanavaa, jos ette sitä vielä tehnyt. Me vähän panostetaan tämän päivän videon arkkaan, miksi? Mä oon saanut muutaman subin lisää taas. Siis subscribenen, en oo mennyt subkeihin. Koska subi ei ole liian terveellinen mulle. Joo. No okei. Paskit. Lol. Se oli helppo. Okei, Pearli. Etten toi tolle. Okei, okay, nyt meillä on 6 perli. En valita, hei täältä tulee tyyppi. Älä please, juokse pakoon. Älä please, hei come on, mulla olisi ollut Strena. Jaa, okei. Okay. Mä meinaan tota, jäin jumien blokkiin tai jotain, en tiedä. That was not cool. Okei, okay, mennään nyt. Mennään. OGG. Saatiin sekin tapettua sit. Sharpness 2. Aa! Miksiköhän se teki noin paljon lämää? Ai jaa. No ei harva keskittää nyt taas. Missä on... Aha, täällä on 4 pelaajaa. Mitä? Mä olin silleen, että missäköhän on viimeinen pelaaja, kun tottunut, että pelit menee ihan pirun nopeasti, mutta ei sitten. Missäköhän on ne pari viimeistä pelaajaa? Täällä ei näy mitään. Ei sille, että täälläkään näkyis. Pidä itse tämän pikaksi. Noin. Ei näy kyllä täälläkään. Tuolla. Heidä! Ei ikävä. Ei oikeesti. XD. Okei. Okay. Full clutch. Okei, okay, siellä on KV. Pitää olla valmiina. Sillä on siis semmonen. Okei, okay, sillä on joku trappi tässä. Mä en oo näin tyhmä. Stop it. Okei, okay, yes, yes! Oh my god! Oh my god, oh my god, oh my god! Noni, nyt. Koittaa vaan saada täältä sitten. Okei, okay, noni. Mä luovutan ton suhteen oikeesti, toi on niin huono pelaamaan tätä peliä. Et mä en edes jaksa yrittää. Toi KB apuu siinä niinku... määrä on yli 9000 oikeesti, toi on niin häiritsevää. Learn to play kiddo. Niinku literally. No. Okei, okay, ihan sama. Refili 55 sekunnin päästä. Onks nyt tää muka refillä on jo kerran? En tiiä. Kai se on. Okei, okay, oh my god. Okei, okay, come on. Oho! Mä en blokkii jumeen! GG!
No niin, se oli siinä, se oli ensimmäinen. Se oli vähän toksik, mutta ihan sama. GG, kiitti kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys, tilatkaa kanavaa ja me mennään oikeasti toiseen peliin, vaan huijasin teitä vaan hei. Okei, me ollaan täällä ensimmäisen matsin, ei kun toisen matsin parissa. Ei, toi on ihan pyllystä toi tota Cage, koska mulla on drop FPS sen takia. Aina kun mä katoin tollasen Cage, niin FPS 300 alaspäin. Eli jotain miinus 60. Okei, mulla on niin paljon FPS, anteeksi. Huijasin teitä. Mut jos mulla on rajoitettu puhutaankaminen, niin sen pakko miinustuu aika pirusti. Anyway. Mä en tiedä miksi mä perlasin tänne, mutta saatiin vähän lisää perlaa aikaisemmin varmasti. Joten joo. Koska nyt ei tullut sitä ongelmaa, että kukaan muu olisi mennyt tänne eka. Okei, mä en mene tonne muuten fightta. Nyt mä menen. Niin mä en kyllä vieläkään mene. Ihan vielä. Heippa. Okei, okay. Se oli vielä kaple. Onko mä saatiin sieltä ylimääräinen kaple? Okei, okay, nice, cool. Yes. Yeah. Okei. Okay. Missä on tuolla? Tossa ei oo mitä mä tarvin. Ottiks vähän knoppakki? Otaks mä vähän turpaa? Joo. Jääkeke. Se oli siinä. Mennään seuraavaan matsiin. Aika lailla nyt. Ja tervetuloa kolmannen matsin pariin. Jos olette tykänneet tähän mennessä videosta, heittäkää tosiaan tykkäsyä, jos et ole sitä vielä tehnyt. Mut hei, nyt keskitytään tähän, koska tää on interesting game. Ja tää on tosi kiinnostava peli. Ja. No, koetaan nyt voittaa. Kummiskin. Joo. No niin, hei, nyt. En mä tiedä. Toivottavasti olette oikeasti tykänne. Mä oon yrittänyt tehdä aktiivisesti videoita, mutta niihin panostus jää sitten niinku vähän vähemmällä aina, kuten nyt varmaan tiedätte. Mä en muutenkaan oo koskaan panostanut sen niinku enempää mun videoiden editointiin, kuin niinku välillä, kun on tullut vaan semmonen fiilis, että hei, vois editoida. Mut sekin tulee aika harvoin kyllä nykyään. Tulis semmonen hei vois editoida juttu tai fiilis tai tilanne tai jotain. Okei, nyt fight me. Okei, hyvä. Et fightaa mua. Hyvä, et fightaa mua, piti sanoa. Okei, näin. Sit voidaan mennä. Where'd you go? Gucci. Lol. Kunnon kliina. Oikeesti. Kuka muu tykkäs? Meikäläinen ei aina tykkää kliinaajista, mutta mä tykkään kliinata. Hetkinen. Ja näin. Ja sittenhän myös näin. Enchanting hosts. Okei, heittää nää host muuten jalkaa, koska meillä on toisetkin host. Okei. Noin, ei ton paikempaa. Ja sitten heittää toi tuohon ja toi tonne. Noin. Okei, sit heittää swiftnessi taas, koska speedot on kivat. Okei, mennään tänne päin, koska mä vähän pelkään oikeesti, että mä puuttuun tosta. Se on tuolla, okei. Gucci. Missäs joka ikisen? Yhden osu. Okei, miksi mä antan noin paljon knockbackia tosta? Okei. Kiitti kun katsoit tätä videoa, jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit, tilatkaa kanavaa, jos et ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, sussu ihasti, ciao!